Saa Pate sun päivän ruoka. Mitä toi on? Mandariinin kuoria. Vitsi, sä oot kyllä kulahtanut, läskipappa! Iskä! Sä pelaa koko yön salaa ja juoda Megaforcea. Pate painoa! Huomenta! Tämän päivän aiheena jälki-istunto. Oho, opettajalla on uusi tietokone. Mitä se ratti? Niinpä tietty. Lauri? Onks nyt joulu? Mitä tapahtuu, jos mä hyppään tonne? Kuolet tuskallisen kuoleman. Greeting.